Oppitunti 1. Harjoitusrutiini. Hei! Miten treenirutiinisi sujuu näinä päivinä? Hyvin menee. Olen yrittänyt pysyä johdonmukaisena. Se on hienoa kuulla. Mihin harjoituksiin keskityt? Olen sekoittanut kardioa voimaharjoitteluun. Hieno tasapaino. On tärkeää pitää asiat vaihtelevina. Täysin. Se pitää minut motivoituneena ja sitoutuneena. Onko sinulla suosikkitreeniä? Nautin todella joogasta, se auttaa joustavuutta ja rentoutumista. Se kuulostaa upealta. Pitäisi kokeilla joskus. Oppitunti 2. Suositukset muissa. Voi, olen kuullut hyvää muista. Kyllä, se on loistava kauppa minimalistisille malleille. Mitä suosittelet katsomaan sieltä? Rakastan heidän paperi- ja säilytysratkaisujaan. Se kuulostaa hyödylliseltä. Voisin käyttää jotain organisaatiota elämässäni. Ehdottomasti. Heidän tuotteet ovat käytännöllisiä ja tyylikkäitä. Varmasti käyn pian. Et tule katumaan sitä. Heillä on jokaiselle jotakin. Odotan innolla heidän kokoelmaansa tutustumista. Oppitunti 3. Oikean koon löytäminen. Huomasin, että nämä housut ovat hieman tiukat vyötäröllä. Oletko ajatellut kysyä, onko niissä isompi koko? Minusta pitäisi. Haluan olla mukava, kun käytän niitä. Se on hyvä idea. Istuvuus on erittäin tärkeä pukeutumisessa. Täsmälleen. Tarkistan työntekijän kanssa. Heidän pitäisi pystyä auttamaan sinua löytämään oikean istuvuuden. Arvostan ehdotustasi. Mukavuus on avainasemassa. Täysin. Kerro miten käy. Aion. Kiitos tuesta. Oppitunti 4. Aamiaissuunnitelmat. Siitä on apua. Mainitsiko he mitään aamiaisesta? Kyllä, he sanoivat, että aamiainen tarjoillaan joka päivä kello 7–10. Kuulostaa kätevältä. Luuletko, että meillä on aikaa nauttia siitä? Toivon niin. Rakastan aloittaa päiväni hyvällä ruualla. Sama täällä. Oletko nähnyt aamiaismenuun? Vilkaisin sitä, heillä on erilaisia vaihtoehtoja. Täydellinen. Runsas aamiainen pitää meidät virkeänä koko päiväksi. Täysin. En malta odottaa, että pääsen maistamaan heidän pannukakkujaan. Kuulostaa herkulliselta. Varmistetaan herätä aikaisin. Oppitunti 5. Koko kehon harjoitus. Vau, kuulostaa koko kehon harjoitukselta. Kyllä, se todella on. Sopiiko se kuitenkin aloittelijoille? Uskon niin. Ne tarjoavat muunnoksia eri kuntotasoille. Se on lohduttavaa. Haluan haastaa itseni, mutta en liioittele sitä. Täsmälleen. Aloittaessa on tärkeää löytää tasapaino. Haluaisin kokeilla sitä. Luuletko, että siitä tulee intensiivistä? Voi olla, mutta ohjaaja opastaa meidät läpi.
Siitä tulee parempi mieli. Olen innoissani luokkaan liittymisestä. Minä myös. Ilmoittaudutaan yhdessä. Oppitunti 6. Riittävästi aikaa. Ajattelen 2 viikkoa projektille. Riittääkö se aika? Kyllä, sen pitäisi riittää siihen, mitä meidän on saatava aikaan. Hienoa. Oletko varma, että saavutamme tavoitteemme? Täysin. Vankan suunnitelman avulla voimme toteuttaa sen. Olen iloinen kuullessani sen. Millaisia sinun mielestäsi ensimmäisten askeltemme pitäisi olla? Meidän tulee hahmotella tehtävämme ja asettaa määräajat. Se kuulostaa fiksulta. Varmistan, että pysyn järjestyksessä. Täydellinen. Pidetään toisiamme motivoituina koko prosessin ajan. Odotan sitä innolla. Oppitunti 7. Matkan suunnittelu. Hei, oletko alkanut suunnitella tulevaa matkaamme? Kyllä, olen harkinnut lentojen ja majoituksen varaamista. Se on mahtavaa. Minne aiomme mennä? Harkitsen useita eri kohteita, mutta rajoitan sitä. En malta odottaa, että näen mitä löydät. Onko sinulla budjetti mielessä? Kyllä, haluan pitää sen järkevänä ja samalla pitää hauskaa. Älykäs ajattelu. Verrataan vaihtoehtoja, kun ne ovat valmiit. Ehdottomasti. Haluan, että saamme parhaan mahdollisen kokemuksen. Samaa mieltä. Olen niin innoissani tästä seikkailusta. Oppitunti 8. Pysyminen sisällä. Pysytään sitten sisällä, jos sää ei ole hyvä. Samaa mieltä. Minulla on luettavana kirja, jonka olen aikonut aloittaa. Se kuulostaa täydelliseltä tapa viettää päivä. Se todella tekee. Entä sinä? Onko sinulla suunnitelmia? Saatan nähdä joitain esityksiä, jotka olen viime aikoina missannut. Se kuulostaa kivalta. Aina on hyvä rentoutua ja levätä. Täysin. Lisäksi siellä on mukava oleskella huonolla säällä. Täsmälleen. Otetaan yhdessä kaikki irti sisäajasta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 9. Erojen ymmärtäminen. Poika on tytön vastakohta, eikö niin? Kyllä, ja joskus ihmiset ajattelevat päinvastaisia asioita kuin muut. Se on totta. Mielenkiintoista, miten näkökulmat voivat vaihdella. Se todella on. Näiden erojen ymmärtäminen on tärkeää. Täsmälleen. Se auttaa meitä kommunikoimaan paremmin toistemme kanssa. Mielestäni näistä aiheista avoin keskustelu voi olla hyvin valaisevaa. Täysin. On tärkeää kunnioittaa erilaisia näkökulmia. Kyllä, ajatusten monimuotoisuus rikastuttaa keskustelujamme. Nautin oppimisesta muiden kokemuksista ja mielipiteistä. Oppitunti 10. Kesän matkasuunnitelmat. Oletko tehnyt matkasuunnitelmia tälle kesälle? Kyllä, aion vierailla Pariisissa viikoksi. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pariisi on niin kaunis kaupunki. En malta odottaa, että pääsen näkemään Eiffeltornin ja tutkimaan museoita.
Nämä ovat pakollisia nähtävyyksiä. Onko sinulla tarkistuslista tekemisistä? Työskentelen yhden parissa. Haluan varmistaa, etten menetä mitään. Se on hieno idea. Kerro minulle, jos tarvitset ehdotuksia. Hei on. Haluaisin mielelläni palautettasi parhaista vierailukohteista. Olen innoissani puolestasi. Siitä tulee unohtumaton matka. Oppitunti 11. Tuotesijoittelu. Kyllä, se todella kiinnitti huomioni elokuvan aikana. Huomasitko tuotesijoittelun läpi elokuvan? Minä tein. Se tuntui välillä hieman itsestään selvältä, mutta myös fiksulta. Täsmälleen. On mielenkiintoista, miten brändit integroituvat tarinankerrontaan. Se voi parantaa kokemusta, jos se tehdään hyvin, eikö niin? Täysin. Se tekee asetuksesta realistisemman. Olen samaa mieltä. Mutta joskus se voi olla häiritsevää, jos liioittelee. Totta. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä. Ihmettelen, kuinka paljon he maksavat siitä näkyvyydestä. Oppitunti 12. Yhteyden muodostaminen ystäviin. Minulla on lähellä ystäviä, joiden kanssa viihdyn. Entä sinä? Tunnetko sinä samoin? Kyllä, teen. On mukavaa, että ympärillä on tukijärjestelmä. Minusta tuntuu samalta. Suunnitelmien tekeminen on kuitenkin joskus vaikeaa. Se voi olla. Elämä on kiireistä, mutta on tärkeää pysyä yhteydessä. Täsmälleen. Jopa yksinkertainen kahvin juominen voi merkitä paljon. Täysin. Suunnitellaan pian tapaaminen ystäviemme kanssa. Kuulostaa ihanalta idealta. Autan sen järjestämisessä. Hienoa. Odotan sitä innolla. Oppitunti 13. Ulkoilu. Kuulostaa mahtavalta tavalta nauttia ulkoilmasta. Minne olet menossa seikkailuun? Ajattelen tänä viikonloppuna patikoida läheisille vuorille. Se kuulostaa jännittävältä. Rakastan olla luonnon ympäröimänä. Minä myös. On niin virkistävää paeta hetkeksi kaupungista. Onko sinulla suosikkipolku mielessäsi? Kyllä, siellä on kaunis, joka johtaa upeaan vesiputoukseen. Vau, haluaisin nähdä sen. Voinko liittyä seuraasi? Tietenkin. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Oppitunti 14. Vaatteiden kokeileminen. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko jo alkanut etsiä asuja? Kyllä, aion viettää päivän kokeilla erilaisia tyylejä. Se on hieno idea. Etsitkö jotain erityistä? Haluan tapahtumaan jotain mukavaa, mutta myös tyylikästä. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä. Onko sinulla väri mielessä? Ajattelen mennä johonkin kirkkaaseen erottuakseni. Se kiinnittää varmasti kaikkien huomion. Toivon niin. Rakastan ilmaista itseäni muodin kautta. En malta odottaa, että näet mitä valitset. Oppitunti 15. Ainutlaatuinen ekosysteemi.
Olen lukenut ainutlaatuisista ekosysteemeistä ympäri maailmaa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ne ovat ehdottomasti tutustumisen arvoisia. Biologisessa monimuotoisuudessa on jotain kiehtovaa, eikö niin? Täysin. On hämmästyttävää, kuinka eri lajit elävät sopusoinnussa. Olen haaveillut käyväni joissakin näistä paikoista. Minä myös. Kuvittele kokevasi luonnon sen puhtaimmassa muodossaan. Se olisi uskomatonta. Mitä ekosysteemejä listallasi on? Haluaisin nähdä Amazonin sademetsän ja suuren valliryytan. Nuo ovat loistavia valintoja. Suunnitellaan joku päivä matkaa. Oppitunti 16. Markkinatrendit. Miltä markkinat näyttävät nykyään? Onko trendejä, mitä kannattaa seurata? Sähköinen kaupankäynti kukoistaa etenkin Aasiassa juuri nyt. Se on mielenkiintoista. Olen kuullut, että verkkokaupan suosio kasvaa. Kyllä, ihmiset omaksuvat sen tarjoaman mukavuuden. Onko online-myynnissä trendikkäitä tuotteita? Elektroniikka- ja muotituotteet näyttävät olevan listan kärjessä. Tuossa on järkeä. Luuletko tämän trendin jatkuvan? Ehdottomasti. Teknologian kehittyessä yhä useammat ihmiset tekevät ostoksia verkossa. Luulen, että yritysten on mukauduttava pysyäkseen kuluttajien mieltymysten mukana. Oppitunti 17. Japanin kielen auttaminen. Oletko kuullut Steven matkasta Japanissa? Kyllä. Olen iloinen, että hän löysi jonkun auttamaan häntä japanin kielen kanssa. Ei kestänyt kauan, kun hän tunsi olonsa mukavammaksi uudessa ympäristössään. Se on hienoa. Kieli on niin tärkeä osa sopeutumista. Täsmälleen. Se auttaa häntä saamaan yhteyden paikallisiin ja ymmärtämään kulttuuria. Minusta on inspiroivaa, kuinka hän omaksuu kokemuksen. Ehdottomasti. Uuden kielen oppiminen avaa monia ovia. Ihailen hänen päättäväisyyttään sopeutua ja oppia. Minä myös. Vaatii rohkeutta astua pois mukavuusalueeltasi. Oppitunti 18. Viikonloppusuunnitelmat. Älä huoli, sinulla on vielä aikaa valmistautua viikonloppuun. Toivon niin. En malta odottaa, että viikonloppu päästään vihdoin rentoutumaan. Kuulostaa siltä, että sinulla on hauskoja suunnitelmia mielessä. Kyllä, haluan patikoida ja ehkä pitää piknikin. Se kuulostaa upealta. Ulkona oleminen virkistää. Täysin. Se on täydellinen tapa latautua kiireisen viikon jälkeen. Odotan innolla, että pääsen mukaan. Hienoa. Laitetaanpa mukaan maukkaita välipaloja. Tuon suosikkivoileipiäni. Oppitunti 19. Ruokavalion muutokset. Täytyy kokeilla tuota mainitsemaasi uutta reseptiä. Entä ruokavaliosi? Onko siellä tapahtunut muutoksia viime aikoina? Kyllä, olen keskittynyt syömään enemmän vihanneksia ja täysjyvätuotteita. Se on fiksu valinta. Se on hyvä yleisen terveyden kannalta. Tunnen oloni energisemmäksi, kun tein nuo säädöt. Se on upeaa. Oletko löytänyt suosikkiruokia tähän mennessä?
Tykkään tehdä perunoita, joissa on paljon värikkäitä kasviksia. Nam. Se kuulostaa herkulliselta ja ravitsevalta. Jaan kanssasi joitain reseptejä. Luulen, että nautit niistä. Oppitunti 20. Yrityskeskuksen aukioloajat. Se on erittäin kätevää. Mihin aikaan Business Center aukeaa? Se aukeaa kello 8, mikä on täydellinen meidän kaltaisillemme aikaisin nouseville. Hienoa. Täytyy ehdottomasti käyttää sitä työssäni. Sama täällä. On tärkeää päästä käsiksi näihin resursseihin. Olen samaa mieltä. Se tekee työmatkoista paljon helpompaa. Aiotteko käyttää siellä tiettyjä palveluita? Minun täytyy luultavasti tulostaa asiakirjoja ja tarkistaa sähköpostini. Täydellinen. Näiden tilojen saaminen lisää tuottavuutta todella paljon. Olen iloinen, että meillä on tämä vaihtoehto. Oppitunti 20. Konfliktin vähentäminen. Ihmiset toimivat usein harkiten konfliktien vähentämiseksi. Se on totta. Se on tapa edistää ymmärrystä ja harmoniaa. Joskus voimme ymmärtää, mistä nämä tunteet tulevat. Täsmälleen. Empatialla on suuri rooli ongelmien ratkaisemisessa. On tärkeää kuunnella ja kommunikoida tehokkaasti. Kyllä, avoin dialogi voi johtaa parempiin ihmissuhteisiin. Uskon, että ystävällisyyden edistäminen auttaa kaikissa tilanteissa. Täysin. Harjoitellaan sitä jokapäiväisessä elämässämme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Oppitunti 22. Historialliset oikeudenkäynnit. Esimerkiksi tulipalon koettelemuksessa syytetty mies pakotettiin kantamaan kuumaa raudanpalaa. Se on järkyttävä koemenetelmä. Se on aika julmaa. Se todella oli. Tällaisten käytäntöjen oli tarkoitus todistaa syyttömyyttä tai syyllisyyttä. On kiehtovaa, kuinka eri kulttuureissa on omat oikeustapansa. Täsmälleen. Monet näistä menetelmistä vaikuttavat ankarilta nykypäivän standardien mukaan. Totta. On tärkeää oppia historiasta, jotta vältytään toistamasta virheitä. Täysin. Menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä muovaamaan parempaa tulevaisuutta. Haluaisin tutkia lisää tämän kaltaisia historiallisia käytäntöjä. Minä myös. On mielenkiintoista nähdä, miten yhteiskunnat ovat kehittyneet. Oppitunti 23. Luontokokemus. Kun linnut lensivät toistensa luo, se oli niin kaunis näky. Se on tavallaan pelottavaa katsoa, koska pelkäsin heidän törmäävän. Tiedän, mitä tarkoitat. Luonto voi olla sekä lumoavaa että intensiivistä. Täsmälleen. Tapa, jolla he navigoivat ilmassa, on vaikuttava. On hämmästyttävää, kuinka he kommunikoivat ja koordinoivat liikkeitään. Kyllä. Se todella osoittaa eläinten vaistojen kauneuden. Voisin katsella niitä tuntikausia. Minä myös. Etsitään pian paikka, jossa voimme tarkkailla lisää villieläimiä. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Oppitunti 24. Laukun mysteeri. Tiedätkö, en voi olla kuvittelematta kuinka hauskaa olisi ollut, jos joku olisi ottanut minusta kuvan tuo laukku kasvoillani aiemmin tänään. Voin kuvata sen täydellisesti.
Olisit näyttänyt täysin naurettavalta, mutta tietysti hauskalla tavalla. Täsmälleen. Tarkoitan, kuka kävelee noin. Se oli vain hetki silkkaa kömpelyyttä minun puoleltani. Sellaiset hetket tekevät kuitenkin parhaat tarinat. Voitteko uskoa, kuinka monta naurua saimme tuosta kuvasta? Eikö? Voisimme jakaa sen ystävien kanssa ja nauraa yhdessä. Aina odottamattomat hetket luovat upeita muistoja. Ehdottomasti. Ja se saa minut ajattelemaan, kuinka joskus otamme itsemme liian vakavasti. Täysin. Pieni huumori piristää päivää. Päivän piristämisestä puheen ollen, mitä muuta olet tehnyt viime aikoina? Yritän vain omaksua ne hetket, olivatpa ne typeriä tai vakavia. Elämä on liian lyhyt murehtiakseen täydellisen näyttämisestä koko ajan. Oppitunti 25. Valmistusongelmat. Oletko huomannut, kuinka virtuaalimaailma on todella vaikuttanut tuotantoteollisuuteemme? Kyllä, on hälyttävää nähdä, kuinka monta työpaikkaa on kadonnut automaation ja ulkoistamisen takia. Se on kuin katsoisi hidastettua katastrofia, eikö niin? Tämä muutos vaikuttaa kokonaisiin yhteisöihin. Täsmälleen. Minusta tuntuu, että tuho ylittää vain työt, se vaikuttaa perheisiin ja koko talouteen. Ja mikä on huolestuttavaa, on, että monet ihmiset eivät ole tietoisia näistä muutoksista ennen kuin on liian myöhäistä. Totta, ja se saa minut ihmettelemään, mitä voidaan tehdä auttaakseen niitä, jotka kamppailevat näillä aloilla. Meidän on puolustettava parempia koulutusohjelmia, jotta ihmiset voivat siirtyä uusiin töihin maiseman muuttuessa. Se on hieno idea. Investointi koulutukseen ja taitoihin on välttämätöntä kestävämmän työvoiman saavuttamiseksi. Ehdottomasti, ja taloutemme tulevaisuuden kannalta on ratkaisevan tärkeää sopeutua näihin teknologisiin edistysaskeliin. Oppitunti 26. Tapahtumarikkaat kokemukset. Nautin todella tästä tapahtumasta. Ilmapiiri on sähköinen, eikö niin? Se todella on. Tykkään tavata uusia ihmisiä ja jakaa kokemuksia. Oletko osallistunut tällaisiin tapahtumiin aiemmin? Ei aivan kuten tämä. Energia täällä on erilaista, se tuntuu intiimimmältä ja kiinnostavammalta. Olen samaa mieltä. Keskusteluissa on jotain, mikä vain vetää sinut mukaansa. Ehdottomasti. Se saa minut haluamaan tutkia enemmän tällaisia tapahtumia tulevaisuudessa. Kyllä, ja mahdollisuus oppia muilta on korvaamaton. Mikä on ollut kiinnostavinta tähän mennessä? Mielestäni jaettavien ajatusten monimuotoisuus tekee siitä niin kiehtovan. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka erilaiset näkökulmat voivat herättää uusia ajatuksia ja luovuutta. En malta odottaa, mitä muuta tapahtuu yön edetessä. Oppitunti 27. Kielten oppimisen esteet. Olen viime aikoina miettinyt paljon kielten oppimismatkaani. Se on mielenkiintoista. Millaisia esteitä olet törmännyt matkan varrella? No, olen käyttänyt kielten oppimissovelluksia ja harjoitellut peruskeskusteluja, mutta joskus tunnen olevani jumissa. Tiedän, miltä se tuntuu. Se voi olla turhauttavaa, kun kehitys näyttää hitaalta. Täsmälleen. Joskus mietin, olenko todella kehittymässä vai vain pyörien. Mutta jokaisella harjoituksella on merkitystä, eikö niin? Pienetkin keskusteluhetket auttavat.
Minun on vain muistutettava itseäni siitä, että johdonmukaisuus on avainasemassa kielten oppimisessa. Täysin. Äläkä unohda juhlia onnistumisiasi, olivatpa ne kuinka pienistä tahansa. Se on hieno pointti. Yritän keskittyä enemmän edistymiseeni takaiskujeni sijaan. Oppitunti 28. Rentoutuminen ruoanlaittoon. Tiedätkö, ruoanlaitosta on tullut yksi suosikkitavoistani rentoutua pitkän päivän jälkeen. Todella. Minusta se on myös rentouttava. Vihannesten pilkkomisessa ja kastikkeiden sekoittamisessa on jotain terapeuttista. Täsmälleen. Sen avulla voin irrottautua päivän kaauksesta ja keskittyä vain ruokaan. Mistä nautit ruoanlaitosta eniten? Rakastan kokeilla uusia reseptejä, se tuntuu miniseikkailulta keittiössä. Se kuulostaa jännittävältä. Tyydyn yleensä lohdullisiin ruokiin, mutta olen avoin kokeilemaan uusia asioita. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Voi olla niin palkitsevaa luoda jotain herkullista. Olen samaa mieltä. Ehkä voisimme joskus pitää ruoanlaittoillan. Se olisi upeaa. Voisimme jakaa suosikkireseptimme ja oppia toisiltamme. Oppitunti 29. Kiihkeä muukalainen. Huomasin aiemmin, että jollakin oli yllään tumma huppari, ja he jatkoivat pussinsa pyörittelyä. Se kuulostaa kiehtovalta. On hassua, kuinka kehonkieli voi kertoa meille niin paljon ihmisestä. Eikö? Se sai minut miettimään, mitä heidän mielessään liikkui sillä hetkellä. Täsmälleen. Heiluttelu voi olla merkki hermostunaisuudesta tai jännityksestä tilanteesta riippuen. Luulen, että kyse on kontekstista, joskus ihmiset ovat vain hukassa ajatuksissaan. Totta. On kiehtovaa seurata näitä pieniä yksityiskohtia jokapäiväisessä elämässämme. Ja se muistuttaa meitä olemaan tietoisempia siitä, kuinka ilmaisemme itseämme, jopa tiedostamatta. Kyllä, ja se rohkaisee empatiaa muita kohtaan, ymmärtäen, että he saattavat käydä läpi jotain. Täysin. Pieni ystävällisyys voi saada jonkun tuntemaan olonsa mukavammaksi. Oppitunti 30. Asioiden palauttaminen. Olen miettinyt tapoja järjestää elämäni paremmin, etenkin kotona. Se on hieno idea. Päivittäisen järjestelmän käyttöönotto asioiden palauttamiseksi paikoilleen voisi auttaa paljon. Kyllä. Se kuulostaa yksinkertaiselta, mutta sillä voi todella olla suuri ero vähentämään sotkua. Ehdottomasti. Lisäksi se säästää aikaa, kun kaikella on oma paikkansa. Täsmälleen. Huomaan usein tuhlaavani aikaani etsiessäni asioita, jotka olen sijoittanut väärin. Sama täällä. Pieni rutiini voi todella virtaviivaistaa päivittäisiä tehtäviämme. Olen innoissani voidessani kokeilla tätä ja nähdä, kuinka se muuttaa päivittäistä elämääni. Minä myös. Kyse on pysyvien tapojen luomisesta, eikö niin? Täysin. Pidetään toisiamme vastuussa järjestäytymistavoitteistamme.